Moi, mun nimi on Sampsakurri. Mä ajoin tuossa vuoden alussa kilpaaja Toni Vilanderia vastaan ajosimulaattorissa ja iRacing-pelissä muutaman kierroksen, ja ihan rehellisesti sanottuna, kyllähän se odotetusti aika kylmää kyytiä meikäläiselle oli. 133. No se on puusepän työ 100 vuotta se. Ihan vielä, mun ei kannata niinku päivätyötä jättää ja lähteä. No ainakin nyt viikko teet vielä noita editointia ja kuvaushommia. Niin. No, kun nyt reilu 75 000 katsojaa on tähän mennessä nähnyt videolta meikäläisen nöyryytyksen, niin oli aika tehdä asialle jotain. Eli rakentaa oma ajosimulaattori. Ihan alkuun on pakko sanoa, että tässä simulaattoriprojektin aikana on tullut selväksi, että Suomessa on aktiivinen, ammattitaitoinen ja avulias simuyhteisö, jolta mäkin olen saanut runsaasti apua tässä alkutaipaleella. Samoin tehdään tähän nyt alkuun heti selväksi, että meikäläisellä ei oikein näistä simulaattorihommista ole aikaisempaa kokemusta, joten kaikki näkemykset ja havainnoinnit on aloittelijan näkökulmasta. No niin, eli helpoin tapa aloittaa ajohommat on tämmönen valmis ratin ja polkimien setti, joita on saatavilla Force Feedbackillä eli värinän moottorilla, esimerkiksi Logitechilta ja Trustmasterilta noin 200 eurosta ylöspäin. Näissä on moottori joko ratas tai hihnapohjainen ja vääntöä löytyy noin 2 Nm. Meillä on tässä Trustmasterin T300 RS GTE rattiohjain ja polkimet. Tämän setin hinta vajaa 400 euroa. Tämä on yhteensopiva PC:n ja PlayStationien kanssa. Ja jos mä nyt oon ymmärtänyt oikein, niin tämä on ihan kehuttu setti ja sopii niin aloittelijalle kuin vähän enemmänkin pelaavalle. Ratissa on läppävaihteet, polkimet toimii jousella ja niissä on alumiiniset pinnat. Helpoimmillaan tämän käyttö onnistuu ruuvaamalla tämä ratti pöydän reunaan. Jos sitten halutaan ajokokemusta ja asentoa parantaa, niin toi ratti ja polkimet täytyy pöydän sijaan asentaa johonkin pelituoliin tai telineeseen. Vaihtoehtoja onkin sitten markkinoilla runsaasti erilaisista alle 100 euron kevyistä telineistä vähän järeämpiin 200-300 euron ajotuoleihin, joista esimerkkinä esimerkiksi PlaySeatin mallit. Tästä seuraava askel ylöspäin on sitten kunnollinen rigi eli runko, johon keskitytään tässä videossa. Sen ympärille voi rakentaa mieluisensa simulaattorin, jossa esimerkiksi näyttö saadaan tuotua ihan kiinni rattiin, ja melko usein näiden kanssa ainakin tulevaisuuden suunnitelmissa voi olla päivittäminen tehokkaampaan DD eli Direct Drive moottoriin, jossa ratti tulee kiinni suoraan moottoriin. Simurunkoja on tarjolla ihan kotimaisilta valmistajilta ja niiden hinnat alkaa vajasta 500 eurosta ylöspäin. Suomalaisia rigivaihtoehtoja ovat muun muassa Overpowerin alumiiniprofiilia ja korkeapaine laminaattia yhdistävä OP-GT-sarja 399 eurosta ylöspäin sekä kokonaan alumiiniprofiilista valmistetut RSH eSport Companyn Hades ja Hamrockit 430 eurosta ylöspäin ja SimGrade 580 eurosta ylöspäin. Runkoa ostaessa kannattaa kiinnittää huomiota erityisesti jäykkyyteen mahdollisia tulevia päivityksiä varten sekä säätömahdollisuuksiin. Rajuimmilla DD-moottoreilla, kuten Simucube 2 Prolla ja Ultimatella sekä Fanatecin Podium DD2, maksimiväännöt nousee yli 20 Nm ja niiden kanssa rungon täytyy olla rakenteeltaan ja materiaaleiltaan riittävän jäykkiä. Järeämmät rungot maksaa 500 eurosta ylöspäin. Tätä videota ja simulaattorin rakentamista varten me saatiin suomalaiselta Overpowerilta runko testattavaksi. Kiitos heille. Tämän Trustmasterin kanssa olisi riittänyt mikä tahansa PlaySeat tai kevyempikin runko, kuten Overpowerin OP-GT Lite. Mutta koska meillä on tässä nyt tulevaisuudessa tarkoitus päivittää simulaattoria Simucuben Direct Drive-moottorilla, niin Overpowerilta tuli suoraan järeämpi OP-GT-runko. Näyttönä simulaattorissa on käytössä MSI Kaareva 38-tuumainen ultrawide IPS-paneelilla 3840x1600 resoluutiolla ja 175 Hz virkistystaajuudella. Tuettuna on G-Sync Ultimate. Kaarevuus ei ole tässä näytössä rajuimmasta päästä, eli se on 2300R, mutta kokonsa puolesta täyttää kyllä mukavasti näkökentän. Tietokoneena Corsairin kompakti One i300, jossa sisuksissa Intelin uusi Core i9 12900K-prosessori ja GeForce RTX 3080 Ti näytönohjain. Niin ei suorituskyky lopu ajaessa ihan heti kesken. Nyt meillä on kaikki tarvittavat osat kasassa, joten kasataan ajosimulaattori, asennetaan näyttö ja tietokone, asennetaan iRacing-peli, että päästään ajamaan ja parantamaan mun viime videolla ajamaa aikaa. No niin, meillä on nyt Overpowerilta saapunut heidän OP-GT-runko ja penkki. Ohjeiden mukaan kasausaika 2-4 tuntia, tarvitaan vähän tilaa tähän näin, löytyy akkuporakonetta ja muita työvälineitä. Pistetään rigi kasaan. Tänään saa ostettua sit kokonaan, koottuna. Miksei me ole koottu? No, mä pyysin erikseen tän kasaamattoman.
3060 Profile. Tää on jotain alumiiniprofiilia M8 jo. Slides. Tää on jotain alumiiniprofiilia jo. Sitten on tämmönen pidempi. 19 kappalet. 19 kappaletta. Mäkään varsinaisesti niinku näen. Ot ne ruuvit pois sieltä ja katot, koska ne reijät on kohdallaan siellä. Jos niitä näkee. Ei niitä, kun niitä ei näe. Okei. 4 kappaletta. Jep, mihin pistetään? M8 Lever X. 4 kappaletta. Oli transfer wheelei. Eli M6. Noniin, ajosimulaattori on saatu kasaan ja tämän rungon kasaamisessa meiltä kahdelta meni aikaa reilu 3 tuntia ja kaikkeen lisäsäätöön ainakin tunti pari vielä lisää. Ja nyt kun tämä runko on kasassa, niin ehkä yhteenveton täytyy sanoa, että aikamoinen urakkahan siinä oli. Ja osia oli varmaan sillä kymmeniä, jos ei jopa toista sataa. Kannattaa varata siis hyvin aikaa ja tilaa siihen. Runko itsessään on ehkä pienempi mitä kuvista jotenkin osasi hahmottaa ja samaan aikaan myös rakenteeltaan huomattavasti monimutkaisempi. Eli noita kaikkia kiskoja ja säätövaraa tässä on niin lähes loputtomia. Tämä OP GT on vähän jämäkämpi versio tästä rungosta, eli kestää sitten päivityksen noihin DD-moottoreihin, riittää tukevuutta siihen, ja tämän kyllä huomaa tästä tukevuudesta ja laadusta, eli tämä runko on kyllä todella laadukkaan oloinen kaikin puoli. Säätöihin täällä on joka puolella näitä kuusiokolopultteja, sitten näitä säätökahvoja, ja tosiaan tätä pystyy nyt sitten liuuttamaan oikeastaan korkeus- ja pituussuunnassa, jokainen siihen asentoon, kaikki eri elementit, mitkä on niinku omaan makuun sopivat. Tämä istuinosa on tommosilla hakasilla kiinni tuossa etuosassa, joten tämän saa tuosta kätevästi irti ja tämä sitten voi säästää tilaa, jos tätä halutaan syrjään tai liikutella. Lisävarusteen meillä on tässä rungossa 1 näytön teline, sitten tietokoneelle oma taso ja sitten sähkösäätö Polin levylle. Rungon väriin sopiva keinonahka päällystetty penkki tuli myös Overpowerilta. Joo. Noniin, nyt on säädetty penkki oikealle etäisyydelle ja polkimet oikealle etäisyydelle. Pelinä meillä on iRacing, jonka voi ostaa Steamista. Hinta on noin 10 € kuukaudessa. Sitten tästä tulee jonkin verran valmisautoja ja ratoja mukana. Me nyt ostettiin tähän toi Ferrari 488 GT3 Evo autoksi ja sitten Red Bull Ringi, mitä Vilanderinkin kanssa ajettiin. Nämä maksoi yhteensä sitten siihen 10 € kuukausimaksun päälle 25 €. Nyt meillä olisi tässä oikeastaan kaikki rakennettu valmiiksi, peli asennettu, peli pyörii, ukkeli säädetty tähän sopivaan istuinasentoon, joten aika lailla ilman mitään ylimääräistä säätöä, pelkkä fovi säädetty kuntoon, auto ja rata asennettu. Lähdetään parantamaan sitä meikäläisen kierrosaikaa, joka oli mitä se oli? Se oli 144. Niin, joo, 144 ja 143. Eli lähdetään parantamaan sitä meikäläisen kierrosaikaa, jonka mä ajoin Vilanderin kanssa. 1 minuutti 43 ja 1 minuutti 44 oli silloin. Toni ajoi muistaakseni 1:31 alkavan tuloksen. Ei muuta kuin 1 silmää ja kierroksia sisään. Katsotaan miten aika lähtee tästä toivon mukaan paranemaan. Noniin, sitten mennään. Tän voi leikata pois sitten. Ei mikään täydellinen kierros, mutta taitais potentiaali olla, että aika paranee. Ai, meni pois. Ei. No nyt menee silti 1:38. Noniin, sekunti vielä pois. Pitäis mennä. Olis voinut tiputtaa 1 vaihteen. Kiihdy nyt. Kiihdy nyt. 1:37,1. Nyt pitäis mennä. Se on siinä. 1:36,4. Onko vähän hikinen jos selkä tuolta. No niin, nyt on ajettu, mitä mä olisin ajanut? Noin 20 kierrosta ehkä tätä Red Bull Ringiä. Ja nyt mä aloin vähän oppimaan noita mutkia tossa, missä kohtaa ehkä jarrutetaan, missä kohtaa mennään hitaammin, missä kohtaa voi ajaa vähän kovempaa.
aikaa. Mä sain sen ajan nyt paranemaan 1 minuuttiin 36,4 sekuntiin. Eli tossa lähti melkein semmonen 7-8 sekuntia meikäläisen siitä edellisestä kierrosajasta. Tosin tälläkin nyt vielä jäädään semmonen 5 sekuntia niihin tonin pariin kierrokseen, mitä se ehti ajamaan. Mut hirvittävä määrä tosta nyt lähti ajasta jo pois ihan pelkästään tolla, että vähän tutustui tuohon rataan ja tähän hommaan ja tähän tekemiseen. Sillä aika kylmiltään mä silloin viimeksi tosiaan ajoin tätä rataa, autoa ja simulaattoria. Jos vähän käydään nyt läpi tätä tuntumaa tässä, mikä on homman nimi, niin tää Thrustmasterin ratti itsessään, tämähän on hyvin peliohjainmainen. Eli enemmän tässä tulee nyt kyllä, vaikka tämä on ajosimulaattoriksi nyt rakennettu, niin tämä ratti, nämä napit ja tämä koko, niin on enemmän ehkä semmoinen peliohjainmainen. Et enemmän tuntuu, että pelataan peliä. Nämä polkimet itsessään ihan ok tuntuiset näin niin materiaalilta ja jämäkkyydeltään, mutta sitten näissähän on tosiaan tommoset jouset, eli tää kaasu menee pohjaan ja samoin valitettavasti tää jarru, tässä on vähän raskaampi jousi tässä jarrussa, mutta tää käytännössä menee vaan niin pohjaan tää jarru. Eli siinä ei ole mitään vastetta tai palautetta siinä jarrussa, mitä mulla esimerkiksi jo omassa 911 on, että siinähän on aika jäykän tuntunen jarru ja sitä niin vähän painetaan niin semmoista seinää vasten siinä, mutta tää nyt menee jousalla pohjaa. Että tätä jarrutuntumaa mun mielestä se on ehkä nyt heikoin tässä koko setissä. Mitä mieltä sä olisit, Niko? Mä oon samaa mieltä. Et jarrutuntuma on niinku ehkä mun mielestä nyt heti äkkiseltään tässä mielessä semmonen niinku heikoin kohta. Kytkin meillä ei nyt tässä ole käytössä. Rattivaihteet, nää nyt on ihan jees tässä näin. Naksahtaa mukavasti, ei nyt mikään kauhean, näistäkin ehkä itse asiassa toivois vähän isompaa palautetta, mutta tää toimii ihan hyvin nämä rattivaihteet. Ja sitten tää force feedback, vakionahan tää oli tosi mieto. Vakiona tää force feedback autoasetuksella on jossain täällä aika alhaisena 13, tää on tosi mieto tällöin, eli tässä on ihan vähän vaan semmoista vastusta. Mä nyt nostin sen tässä näin vaan ihan tällainen äkkiseltään kokeiluna yli puoleen väliin, niin nyt tässä on vähän enemmän tätä vastusta ja semmoista jotenkin ajotuntumaa. Mut joo, nyt on saatu tää homma tässä näin käynnisteltyä, eli simulaattori kasaan, ajopelit asennettua. Mä lähden nyt tästä näin vähän ajamaan taas lisää kierroksia sisään, tutustumaan ylipäätään tähän maailmaan. Nyt ei ole menty millään säädöillä tai tämmöisillä, vaan aika vakiojutuilla, kuten tällä ei varmaan moni aloittelija menee. Ja jos nyt joku sattuu huomaamaan, tuossa takana on nyt sitten jo Simukubelta vähän päivityspalikkaa tähän ajosimulaattoriin. Eli seuraavalla videolla katsotaan, että minkälaisen ajosimulaattorin saa rakennettua vähän rajummista ja high-end osista. Vaihdetaan tää Thrustmasterin setti Direct Drive moottoriin, eli Simukuben 2 Pro moottori, ja sitten tulee Simukubelta Tahko GT21 ratti. Samoin polkimet vaihdetaan Heusinkvelden Ultimate Plussaan. Ja tämähän on tää Overpowerin OP GT runko, jäykkyydeltään ja vahvuudeltaan semmonen, että se ton Simukube 2 Proon kanssa kestää sen vääntövoimat ja rasituksen. Mutta joo, jos tykkäsit videosta, pistä yläpeukku ja kirjoita kommentteihin, jos tämmönen autosimulaattorin sisältö kiinnostaa. Jos suomalaiset tekniikkaiset videot kiinnostaa muutenkin, niin pistä meidän kanava ihmeessä tilaukseen. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro! Ja sitten mennään. Käsi. Tätä ei tarvi laittaa videoon. Mä en saa sun työkaluista yhtään mitään.